No moi, Anna täällä sun artisti, äänikoutsi ja musaope. Ja minä olen jo seonnut laskuista siitä, kuinka monta kertaa tämän päivän artistia on pyydetty, joten tänään minä teen ensireaktion Sebnem Ferahin esitykseen Chan Klere. Ai kauhea, mua hävettää tuo lausumi, mennään äkkiä eteenpäin. Onpas progressiivinen ote, mä en odottanut tällaista. Oh, beautiful vibrato. Oh my god. We are like 1 minute in, not even that, and already there's a lot happening on the vocal side of things, especially we've got smooth transitions in between head voice and chest voice, breathy and firm, more and less vocal fold mass and contact, different placements, different volumes like crescendo and decrescendo. This lady commands her voice. Oh. Tsekkaappa Sebnemin lauluasento, josta on tullut ja tulee varmaan vielä hyviä esimerkkejä, klippejä. Tuen selkeästi kuulee, tuen selkeästi näkee. Käsivarret on nostettu, hän seisoo leveässä haara-asennossa ryhdikkäästi, hartiat alhaalla, niska ankkuroituna, polvijoustoa unohtamatta. Oppikirjamateriaalia. The audience knows this song inside and out. It's lovely when they are singing with her and to her, actually. Oh. Oh, those slide-offs. She loves them. That flip was amazing. So smooth.
it's a great composition too. It's musically very smart in many ways, but especially the chord progressions are simple yet efficient yet epic. Instruments are creating a big and powerful sound of wall, and Sebnem's voice is just effortlessly sitting on top of it all. The strings and distorted guitars are forming a fascinating balance of softness and drama. It takes balls to come in like that. Like, wow. Tämmönen pieni vaatimaton, ujo, pikkunen vocal cry ja suoraan tämmöseen rintavoittoiseen mixbelttiin. Wow. Now she's more in her head voice to blend with the choir. The choir in the background is awesome. Wow. Turkkilaiset korut on hienoja. I need to rewind a bit already to catch that. Where was it? That little oomph. That's her support, like, ah. Did you hear that? Let's hear that again. That's her support and breath control in full action there. You'll need a lot of good kind of tension, support to do that, to sound like you're struggling without actually struggling and running out of breath. You absolutely need to be in tune with that good old diaphragm to create that burst of air at the end of the note and to be able to immediately inhale efficiently
to be able to prep yourself for the next phrase. Now that I already started analyzing this vocal powerhouse, why won't we dive a little deeper then? Wow, this is a jungle of transitions. Try to keep up. Sebnam is starting off with head voice, and she's so breathy here, it sounds almost like she's whispering. Then, for a short moment, she takes a firmer approach, like ha from ah in her head voice, before moving into a piercing, twangy chest mix, from which she is transitioning into pure chest voice. All the time, she adjusts her placement, that is front leaning mostly, but for example, moved a little more back during that last note. Let's hear the whole thing one more time. Oh my gosh, she is just intriguing to say the least. Täältäkin löytyy useampi juttu. Kuunnellaan ensin. Tämä twang-tyyli, millä hän aloittaa. Otas mä kelaan sinne. Tämä twang-tyyli nasaalimmalla resonanssilla on ilman mikkiäkin tosi voimakas. Jos vaikka sä olisit samassa huoneessa Sebnamin kanssa samalla kun hän laulaisi näin tai autossa, sun tekisi mieli varmaan tukia korvat. Singer problems. Twangin laatua voi muutella tutustumalla nenä- ja suukanavien mahdollisuuksiin. Äänikoutsin mieli myös aina lämpiää, mun sydäntä lämmittää nuo selkeät konsonantit. Ja tämän selkeämmiksi ne ei oikeastaan voi tulla. Wait for it. Kok, mak, tan, saa. Sebnam suorastaan sylkäisee nuo koot ulos ja korostaa niitä entisestään ottamalla happea joka sanan välissä. Voisiko joku muuten kääntää, mitä tässä kohtaa sanotaan? Voit kääntää mulle koko kappaleen, mutta tämä kohta erityisesti kiinnostaa, koska se kuulostaa tärkeältä, dramaattiselta kohdalta. Mutta kuunnellaan vielä tähän loppuun muutama. Oliko se muuten tässä? Ei, se oli vähän pidemmällä. Täällä. Joo. Kuunnellaan tähän loppuun muutamat vocal cries. Ja täältä kuuluu myös läpi paljon ihan ylipäänsä crying qualitya. Vocal cry is like this, and then crying quality is that when you just add the feeling of crying to your whole tone. Crying quality siis lisätään koko laulusoundiin tuomaan läpi lisää sitä tuskaa. Sä voit opetella tätä, kun ajattelet, että samalla kun sä laulat, niin sä olet ihan kyynelien partaalla. Esim. Adele tykkää käyttää tätä paljon. Mutta mitä mieltä sä olet tästä Sebnamin upeasta esityksestä ja mun reaktiosta siihen? Tule kommentoimaan tonne kommenttikenttään ja heitä mulle uusia reagointiehdotuksia, ne ovat aina tervetulleita. Muistathan myös tykätä tästä videosta, tilata mun kanavan ja klikata sitä kelloikonia, niin et myöhästy mun seuraavasta reaktiovideosta ja sen ensi-iltachatista. Nähdään toivottavasti siellä. Moi moi!